Tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on hiihdon maailmanmestari ja Mannerheimin ristin ritaari Olavi Alakulppi. Seuraatko videoitani, mutta et ole tilannut vielä kanavaani? Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani. Tilaaminen on ilmaista. Kiitos jo etukäteen. Mutta sitten tunnarin kautta itse aiheeseen. Olavi Eelis Alakulppi syntyi 17. heinäkuuta vuonna 1915 Rovaniemen maalaiskunnassa. Eelis heikki Kalakulpin ja Senia Törmäsen perheeseen. Olavi oli lapsista vanhin ja hänellä oli 11 sisarusta. Olavi harrasti liikuntaa ja urheilua monipuolisesti nuorena. Sarjakilpailuihin hän alkoi osallistua 15-vuotiaana. Alun perin hänen lajinsa oli mäkihyppy. Myöhemmin hän osallistui myös yhdistetyn kilpailuihin. 6. toukokuuta 1935 hän astui varusmiespalvelukseen Lapin rajavartioston ja 1. syyskuuta 1935 aliupseerikoulu Joensuussa kutsuu. Maastohiihtokilpailussa hän alkoi pärjätä talvella 35-36. 18. heinäkuuta vuonna 1936 hänet kotiutettiin siviiliin alikersanttina. 19. marraskuuta vuonna 1939 hän menee naimisiin Eevi Johanna Kinnusen kanssa. 3 päivää tästä ja tulee ylennys kersantiksi. Parille syntyi 3 lasta, joista keskimmäinen kuoli noin vuosi syntymisensä jälkeen. Alakulppi voitti yhdessä Pauli Pitkäsen, Eino Olkinuoran ja Klaus Karppisen kanssa kultaa 10 kilometrin viestissä hiihdon maailmanmestaruuskilpailussa Zakopanessa vuonna 1939. Talvisota syttyi 30. marraskuuta vuonna 1939, kun Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen kaikkien rajan ylittämien teiden suunnasta. Lappiin puna-armeija yritti 1 divisioonan voimin Petsamossa ja 2 divisioonalla Sallassa. Alakulppi palveli Lapissa erillinen pataljona 25. joukkueen varajohtajana. Tulikastensa hän sai itsenäisyyspäivänä vuorokauden kestäneestä Kuolajärven taistelussa. Hyväkuntoinen Olavi komennettiin vuoden 40 alussa sissikurssille, jonka jälkeen tuli siirto Lapin rajavartioston muodostamaan jalkaväkirykmentti 31. Hänet ylennettiin vääpeliksi 14. helmikuuta. Alakulpin 50-henkinen osasto teki vastaiskun etenevän vihollispataljoonaa vastaan. Häikäilemättä osasto tunkeutui vihollisen linjaan, mutta se lyötiin takaisin. Alakulppi teki jäljellä olevilla joukoillaan vielä uuden iskun sekä toi haavoittuneet että kaatuneet pois. Avukseen Alakulppi sai toisen osaston, jota komensi 2 upseeria. Päällikkyys säilyi kuitenkin Alakulpilla, joka johti taisteluosaston voittoon. Talvisodan jälkeen Alakulppi komennettiin reserviupseerikouluun Niinisaloon. Jatkosota syttyi 25. kesäkuuta vuonna 1941. Vänrikki Alakulppi sai komentonsa 12. prikaatin jääkärijoukkueen. 23. elokuuta vuonna 1941 Alakulppi hyökkäsi 9 miehen osastolla Sallassa Alakurtin johtavalla tiellä olevalle vihollisen varastoalueelle. Osassa tuhosi 6 vihollisen korsua miehistöineen, käsikranaateilla ja pistooleilla. He puhdistivat alueen ja saivat saaliikseen 10 autoa, 6 hevosta sekä vihollisen pioneeripataljonan materiaali- ja elintarvikevaraston. Syksyllä Alakulppi toimi Eversti Wiglan 6. divisioonalla alistetun 80-miehisen tiedusteluosaston päällikkönä. Talvella osasto teki 2 pitkää kaukopartioretkeä, josta toinen kesti yli 2 viikkoa ja ulottui Viinan meren rannalle asti. Päätehtävänä oli tuolloin vihollisen huoltotukikohtien tuhoaminen. 11. marraskuuta Alakulppi eteni jääkärijoukkueensa kanssa
Alavilmajoella vihollisen vahvasti miinoittaman etumaastoon. Joukkue hyökkäsi alakulppi kärjessä ankaraa tulitusta vastaan vihollisen korsuille asti. Henkilökohtaisesti granaateilla ja polttopulloilla hän tuhosi 2 suurta viholliskorsua miehistöineen. Heinäkuussa 1942 luutnantiksi ylennetty Olavi Alakulppi nimitetään Mannerheimin ristin ritaariksi. Perusteena nimityksellä oli, sitaatti auki. Luutnantti Alakulppi on sadan alusta alkaen osoittanut taitavaksi ja kylmäveriksi partionjohtajaksi. Niin hyvin kauas vihollisen selustaan ulotetulla retkillä kuin myöskin taistelutoiminnan yhteydessä suorittamissaan partiotehtävissä. Tällöin hän on hankkinut vihollisesta useinkin korvaamattoman arvokkaita tietoja, joita hyväksi käyttäen joukkojemme on onnistunut saavuttaa menestystä mitättömin tappioin. Retkillä on luutnantti Alakulppi etumaisena edeten aina näyttänyt esimerkkiä miehilleen ja tilaisuuden tullen tuottanut viholliselle karvaita menetyksiä tuhoamalla sen pesäkkeitä ja varastoja. Sitaatti kiinni. Alakulpilla oli taito löytää vihollisen linjoista heikot kohdat ja myös selkeä näkemys siitä, mistä vihollinen yrittää hyökätä. Alakulppi toimi ritariksi nimittämisen jälkeen vuosina 1942-1944 erillistöosasto Saussa, joka oli sijoitettu Savukoskelle saksalaislinjojen taakse varmistustehtäviin, lähinnä partisaanien taka-ajoon. Osastossa hän toimi joukkueen johtajana ja oli ensimmäisten joukossa muun muassa Seitäjärven partisaanien tuhoja tutkimassa sekä taka-ajossa. Tästä partisaani-iskusta löytyy myös video kanavaltani. 14. huhtikuuta vuonna 1944 Alakulppi haavoittui vaikeasti vihollisen tulituksessa sotatunturissa Savukoskella. Vihollinen oli jälleen kerran kokeillut saksalaisten joukkojen linjojen pitävyyttä. Kello 13.30 oli tullut käsky käydä vastahyökkäykseen. Hänellä oli ensimmäisessä linjassa käytössään suomalainen komppania. Molemmilla sivustoilla oli saksalaiset jääkärikomppaniat. Hyökkäys alkoi lumisateessa. Alakulppi hyökkäsi suomalaisen komppanian kanssa ja eteni toista kilometriä vihollisen linjojen taakse. Molemmat saksalaiskomppaniat sen sijaan jäivät niille sijoille, missä olivat. Alakulpin komppania jäi rajussa taistelussa saarroksiin, ja hän lähetti saksalaisille käskyn, joka oli ehdoton, jatkaa hyökkäystä. Mutta saksalaiset päättivät toisin ja vetäytyivät. Alakulpin komppania onnistui torjumaan ensimmäisen vastahyökkäyksen, mutta toisen vihollisen iskun aikana Alakulppi joutui lähitaisteluun ja jopa käsikähmään asti vihollisen kanssa. Komppaniasta kaatui 4 upseeria ja 10 miehiä. Alakulppi vajosi maahan vihollisen konekiväripesäkkeen eteen. Käsivarsi oli ammuttu ja lonkka luoti suihkun repimänä. Taistelulähetit Hepoaho ja Pirttimaa vetivät päällikkönsä suojaan. Pauli Niemi, joka oli mainikas partisaanitorjunta mies, otti komppanian johdon käsiinsä ja raju taistelu päättyi lopulta suomalaisten voittoon. 23. syyskuuta vuonna 1944 Alakulppi ylennetään kapteeniksi. Hän osallistui Lapin sodan alkuvaiheeseen. Sotien jälkeen Valpo pidätti Alakulpin. 2. syyskuuta vuonna 1945. Hän oli osallistunut aseiden varastointiin Pohjolan suojeluskuntapiirissä. Oulun vankilasta hän karkasi Ruotsiin. Tämä karkaaminen onnistui, kun häntä oltiin viemässä hammaslääkäriin. Kesällä 1946 Ruotsissa olevat asekätkijät saivat tiedon, että Ruotsin hallitus on päättänyt karkoittaa heidät maasta vuoden loppuun mennessä. He onnistuivat saamaan viisumit Venezuelaan.
sekä kauttakulku- ja lyhyen oleskeluluvan Yhdysvaltoihin. Ja tämä kaikki onnistui salassa Suomen ja Ruotsin päättäjiltä. Laivaliput Yhdysvaltoihin järjestyivät laivan varustaja ja everstiluutnantti Ragnar Nordströmin avulla. Alakulppi pääsi siis Yhdysvaltoihin niin sanotussa Marttisen ryhmässä. SS Dothan Victory -laivalla, joka lähti Ruotsista joulukuun puolivälissä vuonna 1946. Vuoden loppupäivinä alus saapui Virginiaan, osavaltion, jossa sijaitsi Norfolkin satama. Meni pari kuukautta ja miehille järjestyi tilapäiset työluvat. Heille myönnettiin joulukuussa 1947 niin sanottu vihreä kortti. Se oikeutti asumaan ja työskentelemään Yhdysvalloissa. Miehet värväytyivät heti välittömästi Yhdysvaltain puolustusvoimiin. Tämä porukka lähetettiin Fort Leavisiin varuskuntaan Washingtonin osavaltioon. Miehet pääsivät talvisodan käynnin kouluttajiksi. Alakulppi rakensi Juho Anttilan johdolla Yhdysvaltain armeijan ensimmäisen mallikappaleen ahkiosta. Kersantiksi ylennetty alakulppi siirrettiin vääpeli Kerävuoren kanssa maavoimien huoltotekniikan ja taktiikan kehittämislaitokseen Kapkern varuskuntaan Virginian osavaltioon. Pesäpallon kehittäjä Tahko Pihkala toimitti alakulpille malliksi Yhdysvaltoihin suomalaiset sotilassukset siteineen ja kenkineen. Työn tuloksena syntyi muun muassa 10 miehen arktinen teltta, joka hyväksyttiin massatuotantoon Korean sodan aikana. Siinä sivussa syntyi kenttäkirves, vesuri ja pokasaha, jotka pääsivät tuotantoon vuonna 50. Talvella 49 alakulppi voitti Yhdysvaltain hiihtoliiton Itä-Amerikan murtomaahiihdon mestaruuden. Alakulppi kuului Alpo Marttisen johtamaan toimikuntaan, jonka tehtävänä oli laatia armeijalle hiihtokouluohjesääntö. Tästä syntyi USA:n ja Kanadan armeijoiden yhteinen ohjesääntö, joka otettiin käyttöön. Alakulppi oli vuoden alussa 49 liittynyt jäseneksi Virginian osavaltion kansalliskaartiin. Maaliskuussa hänet ylennettiin kersantista kansalliskaartin luutnantiksi. Lokakuussa vuonna 50 hän sai kutsun saapua välittömästi palvelukseen. Hänet määrättiin 24. divisioonan esikuntaan Tokion lähelle. Siellä hän koulutti majuri Lassilan kanssa joukkoja ennen niiden lähtöä taisteluun Korean niemimaalle. Miehet alkoivat suunnitella talvisotakoulun perustamista. Suunnitelmissa mukana oli myös Japanin puolustusvoimain johto. Koulutuskeskus perustettiin Sekine-niemiselle paikkakunnalle, Japanin pohjoispäähän. Siellähän oli hyvät hiihtomaastot. Keväällä 53 tuli 24. divisioonan vuoro lähteä sotaan. Joukkueen siirrossa Koreaan käytettiin omaa peräistä menetelmää viestien salaamisessa. Alakulppi lähetti kaikki divisioonan komentajan kenraalimajuri Dasherin joukkueen siirtoa koskevat käskyt Koreaan suomen kielellä. Koreassa Lassila ohjasi laivossa purettavat 24. divisioonan joukot ryhmitysalueilleen. Kaksi kiinalaista armeijakuntaa hyökkäsi Etelä-Korean armeijan 11. Airport-divisioonan kaistalla ja sai korealaiset pakokauhun valtaan. Tilanne oli kriittinen ja pakotti kenraali Dasherin nopeaan vastavetoon. Hän hyökkäsi divisioonan päävoimilla kiinalaisen kärkidivisioonan kylkeen, yhden rykmentin sitoessa ja pakottaessa vihollisen kärjen pysähtymään. Kiinalaisen divisioonan pääosat saatiin tuhottua. Taistelujen aikana kenraali Dasher jatkoi hyväksi havaittua käytäntöä viestien salaamisessa. Ne kulkivat siis suomenkielisinä.
6. heinäkuuta vuonna 1953 ase lepo solmitaan. Alakulppi jatkoi työtään ja palasi Yhdysvaltoihin. Heinäkuussa 1954. Hän sai komentossa uuden tyyppisen 240 sotilaan sissikomppania, joka tunnetaan nimellä Ranger Komppania. Tammikuussa 1956 alakulppi komennettiin puolen vuoden kapteenikurssille, jonka jälkeen hänet määrättiin pataljoonan tiedusteluupseeriksi. Pataljoona siirtyi Länsi-Saksaan ja alakulppi komennettiin Yhdysvaltain Euroopan joukkojen tiedustelukouluun Etelä-Bayeriin. Puolen vuoden koulutuksen jälkeen hän jatkoi työtään tiedusteluupseerina ja myöhemmin operatiivisena upseerina. Joulukuussa 1959 hänet komennettiin takaisin Yhdysvaltoihin. Alakulppi määrättiin Squad Walleyn vuoden 60 talviin olympialaisten järjestelykomitean käyttöön. Päätehtävänä hänellä oli mäenlasku, pujottelu ja syöksylaskimekien sekä murtomaalatujen saattaminen kilpailukuntoon. Hän vastasi myös huolto- ja henkilökuljetuksista. Käytössään hänellä oli 800 hengen huoltopataljoona. Squad Walleyn jälkeen alakulpin tie kulki Kauko-idän kautta Alaskan maavoimien esikuntaan. Hänet määrättiin Anshongrangin perustetun ampumahiihtovalmennuskeskuksen johtajaksi. Hän valmensi Yhdysvaltain ampumahiihtäjiä vuoden 1964 talvi olympialaisiin, jotka pidettiin silloin Itävallassa. Heinässä 1964 alakulppi komennettiin esikuntatehtäviin Camp Draminiin varuskuntaan New Yorkin osavaltioon. Vuoden 1968 alussa Eversiluntti alakulppi jäi eläkkeelle ja läksiesparaatti pidettiin Fortrumin koulutuskeskuksessa. Ohimarssin suorittivat talvisotaan koulutettu Marylandin osavaltion kansalliskaarti, 42. panssaridivisioona. Samana vuonna hänen ainoa elossa olevan poikansa Vesa Juhani kaatui Vietnamin sodassa. Alakulppi toimi pitkään Yhdysvaltojen kansallisen olympiakomitean jäsenenä. Squad Walleyssa hän avusti muun muassa selostaja Pekka Tiilikaista ja pääsi itsekin esiintymään radiossa Tiilikaisen jouduttua liikutuksen valtaan ja keskeyttämään selostuksensa. Yhdysvaltain armeijan hiihtovalmentajana hän vielä ikämiehenäkin peittosi kisassa kaikki valmennettavansa. Yhdysvalloissa ollessaan alakulppi yritti keräämänsä todistusaineistojen ja oman silminnäkijälausuntojensa avulla vakuuttaa YK:n sotarikoksia tutkivan komission Neuvostoliiton partisaani-iskujen yhteydessä tekemistä murhista ja muista rikoksista. Mutta turhaan. Savukosken Seitäjärven tapauksessa hän kirjoitti oman silminnäkijä havaintonsa. Olavi Alakulppi kuoli 18. elokuuta vuonna 1990. Hänet on haudattu Washingtonin veteraanien hautausmaalle. Tässä tämänkertainen video. En voi muuta sanoa kuin melkoinen kaveri tämä mies on ollut. Kiitoksia kun katsoit videon ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!